Eli ensinnä tuu tähän selkä seinää vasten ja kantapää seinään. Sitten toinen jalka kanta varvaskosketukseen ja vielä puoliväliin jalkaterä toista jalkaa. Sitten laita toisen jalan viereen ja vähän voit laittaa polvia koukkuun. Saat koko selän sinne seinää vasten. Ja pidä koko ajan tää lannennotko tallella. Ja lähdet nostamaan, pistä pääkin vielä tänne seinään. Lähdet nostamaan käsiä etukautta peukalot edellä ylös. Ja siellä ylhäällä käännät niin, että kämmen selkä, rystyset tulee sinne seinään. Hartian levyinen etäisyys, no hyvä. Se oli siinä. Testi meni kyllä loistavasti. Se oli nopea. Se oli nopea. Tämä on erityisesti olkanivelten ja rintarangan liikkuvuutta kuvaava testi, että sä sait ihan täydet. Mä huomaan, että mulla on vähän puolieroja. Puolieroja, joo. Ja tässä on usein ihmisillä on puolieroja. Että voi joo. Olla vähän olkapäässä tai voi olla, että sitten ranka on vähän jäykkä. Että kaikki sellaiset ratkaisee. Sen takia tämä on erittäin hyvä toimistotyöntekijälle erityisesti. Ja jos saa paljon autoa, niin sielläkin voi olla eri tavoin otat autoratista kiinni. Niin. Mä aina salaa kato venyttelen autoratissa. Mulla on vasemmalla kädellä, sitten mä laitan silleen ja venyttelen oikeita puolta. Just ennenkin, koska musta tuntuu, että se on vähän tiukka. Varmaan voi olla. Joo. Joo. Hyvä. Se liikuttaa taukoliikuntaa. Niin, on hyvä. Hyvä.